Oikein hyvää iltapäivää, arvoisat kuulijat. Sokerina pohjalla tälle päivälle muutosjohtamisen tielle. Muutosjohtajan taivalta itselläni nyt on takana reilut 2 kuukautta, mutta sitäkin pitempi sosiaali- ja terveydenhuollon johtamisen, tutkimuksen ja kehittämisen taival takana. Mutta juuri tänään keskityn nimenomaan tähän muutostukeen. Ne isot tavoitteethan me olemme tänään jo kuulleet useampaan kertaan. Mutta aloitetaanpa pienellä yleisökysymyksellä. Mitenkäs tämän päivän jälkeen nyt tuntuu? Kuinkas moni teistä on sitä mieltä, että nyt tämä sote-uudistus saadaan aidosti seuraavalle asemalle? Yes, kuulostaa hyvältä. Ja uskottavahan tätä asiaa on ilman muuta. Katsokaa vaikka mitä Dagens Nyheter kirjoittaa om det finska välfärds miraklet. Journalen berättar hur målsättningen av social- och hälsovårdsreformen har lyckats strålande. Tavoite hyvinvointi- ja terveyserojen kaventamisesta on toteutunut ja arjen tuki on oikea-aikaista. Sote-integraatio toimii hyvin, sillä tieto seuraa asiakasta ja palveluketjut on pystytty räätälöimään. Sähköiset palvelut tuovat yhdenvertaisuutta ja uudet älykkäät tietotyökalut helpottavat ammattilaisten arkea. Ja bonuksena vielä se, että tälle uuden palvelujärjestelmän tietopohjalle on voitu rakentaa mittava hyvinvointi- ja terveysteknologian tutkimus-, kehittämis- ja liiketoiminta. Niinpä palvelujen tarvitsijat, henkilöstö kuin veronmaksajat kiittävät. Eikä tähän uutisen niin kovin pitkä aika ole todennäköisesti kuitenkin jo ennen tuota suunniteltua julkaisupäivää tuolla tammikuun 2030 alussa. Hyvät kuulijat, olemme aidosti historiallisen suuren muutosprosessin keskellä. Olin puhumassa eräässä kaupungin valtuustossa hiljattain ja ainaiseen positiiviseen tapaani asioita esitin ja minulle sanottiin, että nätistihän se tuo muutosjohtaja puhuu, mutta entäs se todellisuus? Ja se todellisuus on työtä, se on verta, hikeä, kyyneleitä, se on valvottuja öitä ja sitä yhteistä punnertamista. Mutta sillä ja vain sillä yhteisellä ymmärryksellä me pääsemme tässä työssä eteenpäin. Me tiedämme, miten radikaalisti toimintaympäristömme muuttuu. Suuret rakenneuudistukset, digitalisaatio, se haastaa meitä aidosti muuttamaan toimintatapojamme ja työtämme. Ja tänään on puhuttu paljon lainsäädännöstä. Mä tiedän, että me kaikki odotamme, mitä se oikeasti sieltä näyttää raameiksi. Mutta se todellinen muutos tehdään siellä lähellä ihmisiä. Ihmisten arjessa, meidän kaikkien, jotka siellä rajapinnassa teemme työtä yhteistyönä. Ja tässä todella realisoituu myös johtamisen suuri merkitys tässä onnistumisen edellytysten luojana. Me olemme keskellä suurta paradigman muutosta palveluissa. Jo nyt meidän väestömme odottaa, edellyttää ihmislähtöistä, oikea-aikaista palvelua niin, että ennakoidaan niitä ongelmia ja ehkäistään niitä ennalta, niin kuin Tyttimättä hyvin kuvasi Vaalan suhteen. Sitä tietojen hyödyntämistä niin, että saadaan niitä räätälöityjä palveluita, jotka vastaa tarpeeseen.
sitä ennen kaikkea myös sitä kustannusvaikuttavuutta, joka ilman muuta on meidän kaikkien veronmaksajienkin hyöty. Ja siksi meidän on onnistuttava luomaan vaikuttava ja kustannustehokas toiminta ja myös hallinto. Hallinnonkin täytyy olla kustannustehokas ja vaikuttava. Ja kyllä meidän on myös pidettävä mielessä ihmisten omaa vastuu. Niin kuin tänään on puhuttu todella paljon hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä, ja se on ollut kyllä yksi valopilkku tässä sote-uudistuksessa. Vuodesta 1983 olen työskennellyt hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen suhteen, ja koskaan en ole niin paljon kuullut siihen painotettavan. Toivotaan, että tämä aidosti realisoituu sitten tuolla jatkossa. Henkilöstöjohtaminen, se on olennaista. Hyviä puheenvuoroja tänään. Henkilöstön mukaan ottaminen heti alusta sen työilmapiirin eteen kannattaa tehdä töitä, koska se on vetovoimatekijä niihin työpaikkoihin. Tulee aika, että me aidosti kilpailemme parhaimmistosta, ja siinä mielessä kannattaa hyödyntää tätä uudistumista toimintatapojen uudistamisessa, luopua myös entisistä. Se on se kaikkein vaikein pala. Tässä muutoksessa on monta mahdollisuutta, ja se kyllä kannattaa nyt käyttää hyväksi. Tämä on iso uudistus, mutta isotkin uudistukset tehdään vaiheittain. Tällä hetkellä me elämme sitä esivalmistelun vaihetta, ja tämähän kestää sinne asti, kun se väliaikainen valmisteluelin muodostetaan noin vuoden päästä heinäkuun alussa, ja siitä sitten sinne maaliskuun alkuun 2018, jolloin ensimmäinen maakuntavaltuusto sitten kokoontuu ja varsinainen käynnistymisvaihe alkaa. Paljon työtä tehtävänä siinä väliaikaishallinnon kieppeillä. Ja sitten 2019, kun uusi maakunta aloittaa, niin olemme uudessa hallinnollisessa tilanteessa, mutta taitaapa olla niin, että sitten kun se Dagens Nyheterin artikkeli ilmestyy, niin ehkä siinä kohti ollaan sitten jo aika isolla siinä toiminnallisessa muutoksessa. Koska näin ison toiminnallisen muutoksen tekeminen kyllä tulee kestämään kauan. Tämä muutos tehdään lähellä ihmisiä siellä alueilla, siellä maakunnassa. Ja tuossa Anna-Kaisa Ikonen hyvin nosti esille nämä kolme M:ää, mitä muutosjohtamisessa on. Ja tässä alkuvaiheessa on olennaista muodostaa se yhteinen näky, visio, mitä kohti ollaan menossa. Ja sitä yhteistä tahtotilaa kannattaa rakentaa. Minkä takia se luottamuksen rakentaminen on tärkeää sen takia, että me tiedämme, että tulee vielä monta hankalaa asiaa, monta pullonkaulaa, mitkä pitäisi pystyä ratkomaan. Ja silloin, kun meillä on hyvä luottamus, niin kyllä se kissakin uskalletaan siihen pöydälle nostaa ja ratkaista ne asiat yhdessä. On olennaista ottaa mukaan kaikki keskeiset toimijat. Tässä olen jo nähnyt tämän 2,5 kuukauden aikana tapauksia, jossa koko maakunnan yhteinen valmistelu on meinannut kaataa siihen, että ei ole läpinäkyvästi tehty sitä yhteistyötä. Eli läpinäkyvyyttä, luottamusta, kaikki mukaan, henkilöstö ja alueen asukkaat. Jos te kysytte tänä päivänä, että mitä se sote-uudistus tarkoittaa ihan tuolla torikappeilla, niin ei tavallinen ihminen pysty hahmottamaan sitä. Eli teidän, hyvät ystävät, pitää pystyä kertomaan, mitä heidän maailmassaan tulee muuttumaan ja mihin suuntaan.
Tarvitaan muutossuunnitelmaa, muutosvisiota, tavoitteita. Ja nämä muutosvisio ja tavoitteethan johdattuvat tästä kansallisesta tavoitteen asettelusta. Mutta mitä se tarkoittaa sitten siellä omalla alueella? Mitä se tarkoittaa taloudellisesti siellä ihmisten hyvinvoinnin edistymisessä ja palveluissa? Ja millä keinoilla nämä tavoitteet sitten pystytään saavuttamaan? Tarvitaan sitä taitavaa johtajuutta ja hyvää viestintää. Kuinka moni teistä ajattelee, että voi vaikuttaa aidosti tähän sote-uudistuksen eteenpäin menoon? Kyllä, täällä on tosi paljon muutosjohtajia, koska jokainen teistä, nekin jotka ette nostanut kättänne, niin johdatte tätä muutosta sillä omalla viestinnällänne. Millä tavalla te arkikeskusteluissa sidosryhmienne kanssa keskustelette? Sen jälkeen, kun olen soten muutosjohtajan tehtävässä aloittanut, niin olen vain 2 kertaa kuullut enää sanan sote-sotku. Eli ihan oikeasti se, miten me viestimme henkilöstölle, asukkaille, se vaikuttaa siihen, mihin suuntaan me pystymme menemään. Sosiaali- ja terveysministeriö ja myös valtionvarainministeriö maakuntauudistuksen puolella tarjoamme kansallista muutostukea. Ja tuosta sote-uudistuksen valtakunnallisesta valmisteluryhmästä kohta hieman enemmän, mutta tänäänkin jo tämä tietosisällöt, tiedon hyödyntäminen, tietointegraatio on noussut moneen kertaan ja meillä on todella iso tietopohjan laajentamisen ja uudenlaisen tiedontuotannon tarve. Me tarvitsemme sitä niin tähän valtakunnalliseen ohjaamiseen, maakunnat tarvitsevat sitä omaan johtamiseensa ja kun me ajattelemme tätä uudenlaista sote-mallia, sen järjestämisen, monituottajuuden, valinnanvapauden, rahoituksen mallia, niin se tiedon tuotannon tarve ja tiedon hyödyntämisen tarve on aivan uudenlainen. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella tulee olemaan merkittävä rooli tässä kokonaisuudessa. Muutostukea on jo tarjolla näissä kärkihankkeissa. Eli siellähän on jo realisoitumassa parhaillaan muutosagenttien haut, niin siellä kaikenikäisten omaishoitajien kuin ikäihmisten palvelukokonaisuudessa ja lapsiperheiden palveluissa. Ja syksyn myötä tulee sitten osatyökykyisten palveluihin. Eli riihi kuivaa rahaa palkata muutosagentti sinne alueille ja vähän toimintarahaa mukaan. Meillä on ollut myös ajatuksena resurssoida maakuntiin, jokaisen maakuntaan tällainen sote-koordinaattori. Silloin kun tämä väliaikaishallinnon vaihe viimeistään silloin kun se alkaa, niin siellä on todella paljon selvityksiä ja muita asioita, joita täytyy työstää ja sinne tarvitaan niitä tekeviä käsiä. Ja myös tämä ICT-tietohallinnon uudistaminen. Muutosakatemiasta kerron kohta lisää, mutta ajatellen koko tätä listausta, niin rahaahan se tarvitsee ja tuonne me tietenkin valtion budjettiin sitä olemme esittämässä ja toivomme tietenkin, että siihen sitä resurssia aikaan saadaan. Yksi tärkeä alueellisen muutostuen konkretisoituminen on meidän aluekierroksemme. Eli tulemme käymään kaikissa maakunnissa tässä syyskuun puoleen väliin mennessä. 3 ehdittiin nyt ennen juhannusta ja jatkamme sitten elokuussa. Ja se on nimenomaan sitä alueiden kuulemista, minkälainen se tilanne valmistelun suhteen siellä on, missä ollaan menossa, mitä on pullonkauloja, mitä kysymyksiä on noussut. Ja myös minkälaisia hyviä asioita
voimme viedä tänne yhteiseen valtakunnalliseen valmistelun pöytään ja jakaa niitä toisten kanssa. Valmistelemme myös tämmöistä intraa, jossa kaikki alueet voivat yhdessä tietoa jakaa toistensa kanssa. Nämä ovat olleet jo tähän mennessä erittäin hedelmällisiä tilaisuuksia, joten kiitos paljon Keski-Suomi, Kanta-Häme ja Lappi. Sote-uudistuksen toimeenpanon valtakunnallinen valmisteluryhmä on myös aloittanut työnsä kesäkuun alussa. Siinä on eri ministeriöiden edustajia ja sitten edustajia eri alueellisista valmisteluryhmästä. Ja se toimiikin hyvin tiivissä yhteistyössä kaikkien sote-valmistelijoiden kanssa kokoamme silloin tällöin ihan koko tällä isolla porukalla. Ja nyt kun ollaan tässä esivalmistelun vaiheessa, niin erityisesti tämän ryhmän tehtävänä on mallintaa sitä uudistusprosessin eteenpäin viemistä. Hyödyntäen niitä hyviä kokemuksia, mutta myös kertoen niistä sudenkuopista, mihin ei kannata sitten langeta. Teemme myös parhaillaan tätä valtakunnallisen muutostuen tiekarttaa, roadmappia, suunnitelmaa. Ja sitten kun järjestämislaki on voimassa, niin ohjaamme, neuvomme, käymme yhdessä niitä keskusteluja, mitä nämä linjaukset tarkoittavat siellä arjen toimeenpanossa ja seurannassa. Tätä valmisteluryhmää tarkistellaan aina, kun etenemme prosessin vaiheesta seuraavaan, ja siellä voi tulla sitten vaihdoksia, koska uudenlaisia tarpeitakin voi nousta tien matkalla. Maakuntauudistuksen puolelle on nimetty vastaavanlainen valmisteluryhmä ja maakuntauudistuksen muutosjohtajaahan parhaillaan ollaan rekrytoimassa, että toivottavasti vielä tässä kesäkuun aikana saamme tietää, kuka minun kanssani käsi kädessä ja yhtä jalkaa tätä työtä sitten vie eteenpäin teidän kaikkien kanssanne. Meille tulee myös tämmöinen yhteinen näille kahdelle valmisteluryhmälle semmoinen laaja yhteistyöryhmä, joka tuo nimenomaan useitten eri sidosryhmien näkemyksiä sitten tähän samaan pöytään ja millä tavalla voidaan mennä eteenpäin. Täällä on jo mainittu, että tämä kokonaisuus varmasti edellyttää myös uudenlaisia johtamisen taitoja. Ja sen vuoksi olemmekin valmistelemassa muutosakatemiaa. Ja tämä muutosakatemia on tällainen järjestelmällinen, räätälöity muutosjohtamisen koulutus. Siihen tullaan kutsumaan keskeisiä henkilöitä maakunnista ja kansalliselta tasolta. Ja osallistujat saavat kyllä hyvin laajan akateemian tuen alueella tapahtuvaan valmisteluun ja sitä myötä myös hyvin kattavan tuki- ja vertaisverkoston koko valtakuntaan. Eli akatemian yliopistot, korkeakoulut ovat jo hyvin tässä tämän muutosjohtamisen koulutuksen näkökulmassa mukana. Ja olen kyllä kuullut, että korkeakouluilla on jo monenlaisia tutkimussuunnitelmia tähän liittyen. Tämähän on mielettömän herkullinen tutkimuksen aihe. Ja jotkut ihan edistyksekkäimmät ovat jo pohtineet, että millä tavalla myös täytyisi muuttaa niitä koulutusohjelmia. Eli nämä kaikki on erittäin tärkeää pitää tämä korkeakoulu ja ylipäätään koulutuspuoli mukana tässä kokonaisuudessa. Muutosakatemian suunnittelu on todellakin käynnistynyt. Se tästä kristallisoituu syksyn myötä ja alkaa sitten tuolla 2017 ja kestää sen parisen vuotta. No, minkä vuoksi valtio haluaa vahvasti panostaa tähän muutosjohtamiseen tukeen ja sen toteutumiseen? Niin, kyllä me tarvitsemme myös uudenlaisia johtamisen taitoja uudessa sote-kokonaisuudessa.
kun me ajattelemme sitä järjestämisen, monituottajuuden, valinnanvapauden ja rahoituksen kokonaisuutta, niin kyllä siinä tarvitaan hyvin vuorovaikutteista, verkostoitunutta johtamisen mallia, kuuntelevaa johtamista, henkilöstön mukaanottamista ja sitä, että se yhteinen kuva tässä kokonaisuudessa, sen yhteisen kuvan ja tahtotilan mukana pitäminen on tärkeää koko ajan. Ja kyllähän tässä tavoitellaan hyvin tavoitteellista johtamista, jotta niitä tuloksia myös saamme aikaan. Ja syyllisten etsimisen ja virheiden pongaamisen sijaan on tärkeää muodostaa ratkaisuhakuinen, luova ja kannustava ilmapiiri. Ja jälleen kerran tämä kaikki pohjautuu luottamukseen, avoimeen keskusteluun ja aitoon kuunteluun, aitoon vuorovaikutukseen, niin että kun on tällainen ratkaisuhakuinen, rohkaiseva ilmapiiri, niin myös uskalletaan kokeilla, oppia onnistumisista, mutta myös oppia sitten niistä asioista, jotka ei mennytkään niin hyvin, ja uskaltaa myös jakaa näitä toisten kanssa. Ennakointi, reaaliaikainen arviointi ja niiden pohjalta sitten se toiminnan uudistaminen. Uskon, että nyt näiden uusien tietotyökalujen kehittymisen myötä pääsemme aidosti reaaliaikaisempaan arviointiin. Niin, hyvät kuulijat, tässä tarvitaan kyllä kaikkien sitoutumista. Tässä tarvitaan niin päättäjien sitoutumista, johtajien sitoutumista, henkilöstön sitoutumista, kaikkien Suomessa asuvien sitoutumista. Meillä jokaisella on oma roolimme sote-muutostuen eteenpäin viemisessä. Ja sitä myötä, arvoisat kuulijat, Dagens Nyheter, New York Times, Helsingin Sanomat ja monet muut tulevat vielä kirjoittamaan suurin otsikoin: Suomi teki onnistuneen sote-uudistuksen. Kiitos. Kiitoksia muutosjohtaja Sinikka Salo näistä sote- ja maakuntauudistuksen suuntaviivoista.